Uuden sivun lisääminen WordPressissä tapahtuu seuraavasti. Kun olet kirjautuneena WordPressin ohjausnäkymään, voit valita joko yläpalkista Uusi sivu, hallintavalikosta Sivut, Lisää uusi, tai kolmantena tapana siirtyä sivulistaukseen ja klikata sivun yläosasta Lisää uusi. Kun lisäät uutta sivua, aloita syöttämällä sivun otsikko. Syötä sivun sisältö isoon tekstikenttään. Halutessasi voit muokata sivun tekstiä pikapainikkeilla, jotka löytyvät tekstikentän yläosasta. Lisää valintoja löytyy näytä työkalupalkki painiketta painamalla. Kun haluat tehdä jostain tekstistä otsikon, maalaa valittu rivi ja valitse pudotusvalikosta haluamasi otsikkotaso. Voit myös lihavoida tekstiä. Voit myös kursivoida tekstiä sekä tarvittaessa tehdä yliviivauksia. Voit myös tehdä järjestämättömiä listoja tai järjestettyjä listoja. Voit myös osan tekstistä muuttaa halutessasi lainaukseksi sekä tasata tekstiä vasemmalle, keskelle tai oikealle. Jos haluat lisätä linkin johonkin kohtaan sivun sisältöä, maalaa ensin oikea kohta tekstistä ja klikkaa sen jälkeen lisää tai muokkaa linkkiä painiketta työkaluriviltä. Sen jälkeen syötä aukeavaan kenttään haluamasi linkki. Tämä voi olla linkki ulkopuoliselle sivustolle tai sitten jokin jo sivustolta löytyvä toinen sivu tai artikkeli. Ja klikkaa sinistä hyväksy painiketta. Jos haluat lisätä sivulle kuvan, klikkaa lisää mediapainiketta ja valitse mediakirjastosta jo ladattu kuva tai siirrä tiedostoja omalta tietokoneeltasi. Voit myös skaalata kuvaa tarvittaessa klikkaamalla ensin kuvasta ja sen jälkeen hiirellä raahaamasta jostain kuvan kulmasta kuvaa pienemmäksi. Voit myös tasata kuvaa eri kohtiin sivua, joko vasemmalle, keskelle, oikealle tai valita ei-tasausta. Kun olet lisännyt tekstit, kuvat ja tehnyt haluamasi muutokset, klikkaa lopuksi Julkaise painiketta. WordPress ilmoittaa, että sivu on julkaistu. Voit katsella, miltä sivusto näyttää klikkaamalla Katso sivu